Ilmastonmuutos vaikuttaa mun elämään erittäin paljon. Mä ajattelen sitä joka päivä, mä ajattelen varsinkin mun kulutusta joka päivä. Sitä ei välttämättä huomaa, koska ilmastonmuutos ei ole mitenkään konkreettinen asia. Sitä ei voi pitää kädessä ja olla silleen, tässä on ilmastonmuutos. Niin joka päivä mä mietin, aina kun palaa joku ekstra lamppu jossain, tai aina kun on kauhea ruuhka-aika, niin mä mietin vaan sitä, että mitä voisi tapahtua tulevaisuudessa ja miten se tulee vaikuttaa siihen.